No niin, morjens vaan kaikki, se on Gröntti täällä taas tai Antsa, mitkä nyt jotkut kutsuu mua niin. No joo, whatever. Joo, siitä tuli joku 15 minuutin pätkä. En mä nyt tiedä, ottaaks YouTube sen, joudunko leikkaamaan osan siitä. Mutta joo. Tarkoitus olisi nyt esitellä teille tätä Los Santos del mikä. Se edessäkin olisi ollut Los Santos del Perro Pier. Joo. Yhdessä GTA San Andreasen tehtävissä joutui menemään tonne, joutuisi niputtaa yksi tyyppi. Mutta joo, nyt näyttää nyt paikkoja teille. Anteeksi, kun armet. Noin. Täällä on tosi nätit maisemat. Vaikka tää onkin vaan peli, mutta tosi nätit naisemat. Suomen kieli 5/5. En mä mene tonne. Mitä? Mitä sä nyt haluat? Häh? Hullu! Vitsi! Raakeli! Mitä mä tein? Mä vaan tööttäsin sille, että aukas se portti ja jätkä ragee. No mä ymmärsin, mä lähden hittoon. Kilon pinne ja umpikuja. Ja se kyttä tulee tänne. Nyt äkkiä. Oikein. Jonnekin piiloon. Sinne. Anteeksi jos kuolet. Et kuollut. Olet hyvä, kestävä. Ei, mene. Hyppää sinne vilvottelemaan. Noin, sukella. Lähti. Joo, pientä säätöä. Pientä säätöä taas vaihteeksi. Ai jaa, te puhutte kahdesta. Anteeksi. No, mitä sä oot vetänyt, kun tolleen haatulla? No! Mitä ihmeaineetta sä oot vetänyt, kun tolleen kämmäillä? No johan nyt pommi, kun jännis pupu metässä. Mitä ihmeessä tuntee sä oikein vetelet täällä, hää? No siinä oli ilkeä. Tätä muuhia sekoilla. Asshole. Vedä sä käteen. Mitä sä sanot mua assholeksi, hä? Tullut vittuun, et satana homo. Tai vittu pulletaan luote sun päässä. Kiitos. Anteeksi nainen. Joo, esittelyvideo oli siinä. Mä teen paljon paremmalla ajolla ton esittelyvideon, joten